Ismo Supermarket. Terve. Mitäs sais olla? Jaa. Ihan hieno kivääri tää varmaan on. Se olisi 600 euroa. Kiitos. Päivää. Hei. Ei sulla sattu sulle Seppa. On täällä. Ei. Aha. Ei. Ai aha. Entäs se koneen kivääri? Ei kiitos. Minkä ihmeen takia? Mutta entäs tää hei? 14. Kas niin. Se. Ja näin, olkaa hyvät. Kiitos. Hei, ottaisit se kaupan ääni. Noin! Saat tän 5 eurolla. Kato nyt. Hei, anteeksi siellä hyllyn luona. Mitä helvettiä? Otas tosta. Sinne meni asiakas. Ai, jospa mä jatkankin tätä takahuoneen siivoamista. Hei! Noin! Sinne meni pesäpallomailla. Terve. Mitäs sais olla? Oho. Tuus tonne takahuoneeseen. No tässähän niitä on. Mitäs sanot? Se on 5 tonnia. Mikäs häppeninki se täällä on? Marketti. Härttinen sen taika mulle taaskaan kerrottu mitään. No niin. Rouva Rattar vaan sanoo, miten voin palvella. Rupes niin tekee mieli. Sinko vai? Siis kyllä. Tää sinko on 5 tonnia. 3 markkaa. Ei. Sä käsitit ihan väärin. 3 markkaa. Mitä helvetti? Siis 5 tonnia. 3 markkaa. Voi helvetti. Miksi? Tadaa! Hei. No, mitäs sais olla? Harrastatko sä täällä aseiden myyntiä? Joo. Onko sulla luvat tähän? En minä tiedä. Näytäs paperit. No ei tietenkään se käy. Tules tonne autolle. No en. Ja nyt ulos täältä. Mä en lähde mihinkään. Ja sä lähdet. Lähdetkö mukaan hyvällä vai pahalla? Seppo Taalasmaa. Seppo. Poliisi ärsyttää mua. Ei voi olla tosissas. Hyvä, kun sä pääsit tulemaan näin nopeasti. Ole hyvä ja poistu. Pakkaa tavaras heti ulos täältä. Terve menoa. Seppo. Sinne meni. Voi helvetti. Meikäläinen avaa tulen. Kas niin. Reitti selvä. Katos. Poliiseja ja sheriffejä. Jäi. Paketti. Paskaa. Loppu. Mutta mulla on täällä kaupalla vielä aseet autossa. Hemmetin homo. No toivottavasti meikäläinen ei ammu hengiltä ketään kärpästä. Mitä helvetti? Voi helvetti. Tapahtuu hirveitä! Voi saakeli! Mutta mä taistelen tän kaupan puolesta, vaikka se on kuollut. Ai. Ismo Laitela. Joutu näköjään vankilaan. Ismo Laitela. Ei mun lehtitilaukset, ne on kyllä ihan kunnossa. Kiitos vaan, kuulemiin. Perhana lehtimyyjät.
Katos. Ossi. Ismo, ota Eisistä. Ja en varma. Osteri Ossi. Ai! Noin! No just niin. Anteeksi! Ulos täältä! Terve. Ai helveti! Vittu, tappo melkein. Joo, saaks mä nyt turpaa, vai? Hei! Ihaha, Evo herra. Ismo Laitela. Sinua epäillään laittoman asekaupan harjoittamisesta sekä monesta murhasta. Ja mikä murhaaja mä muka oon? Poliisi tappo Sepol. Poliisilla oli siihen täysi oikeus. Niin varmaan joo. Ja täten julistan Ismo Laitelalle kuolemantuomion. Vitun. Vittu, nyt mä sekoisin. Ja nyt! Tapaa sut! Hiljaa! Helvetin homo. Noin! Ja minä hänen pirteen mene. Ai! Niinkö? Ei kiitos. Ei! Hyvä on. Nyt on Laitella laiva hupannut.